Hi there again. This video is the second part of one video that I made maybe 1 year ago, trying to speak Finnish. So I think it's time to try again. So let's start. Moi taas kaikki. Minä olen Alejandra ja olen meksikolainen. Asun Meksikossa. Minä olen 22-vuotias. Asun kotona äidin ja isän kanssa. Minulla on 2 siskoa. Olen isosisko. Minulla on kissa. Asun lähellä Mexico Cityä. Suosikit bändit ovat Suomesta. Ja rakastan Suomea. Suomi on ihana maa. Haluaisin matkaa Suomeen niin pian, mutta en voi nyt, ehkä ensi vuonna. Siksi minä teen video puhua suomea. Miksei? Rakastan suomen kieli. Äidinkieli on espanjaa ja puhun englantia, mutta opiskelen suomen kieltä. On aina hyvä tuntea noin uusi kulttuuri ja Suomen viljely on ensimmäinen yhteys kanssa Suomi oli muumit kun oli pikku. Ja kyllä, rakastan Meksiko, koska se on minun kotoisin paikka, mutta rakastan Suomea myös. Minä olen meksikolainen, mutta sydämeni on suomalainen. Tiedän, en puhu hyvin ja yritän oppia lisää. Olen opiskelen. Nyt video on loppu. Nähdään taas ehkä. Terveisiä Meksikosta ystävänille ja kaikille siellä. Kuuluu kaikille. Ja moi moi, moikka. Kiitos. Katso.